Mä oon selvinnyt juhannuksesta ja tää laki jäi mun päähän. Mennä vähän puoliin. Okei, on tän loulua. Miks? Tää on mun better side. Voi vittu. Monet on varmasti aina miettinyt ja vähän haastutellutkin sen ajatuksen kanssa, että mitä jos kappaleet ois suomeksi. Joku semmonen himmeet räppibängeri, sit se käännetään suomeksi, niin se kuulostaa aika typerältä. Ja sit kun oikeesti ihmiset tajuaa, mitä niissä lauletaan ja räpätään, niin sitten ei välttämättä tiedä, että haluaisi enää kuulla sitä biisiä uudestaan. Joten eiköhän mennä. Mennään. Ja. Ensimmäisenä meillä on erittäin hyvä biisi Young Thugilta, With Them, eli heidän kanssaan. Heidän kanssaan. Nuori pahis. Nuori tyyppi. Nuori tyyppi. Joo. Okei. Okei. Okay. Okei. Okay. Se imi mun munalleen tokonen sanoi ilma pääksi. Mä menin metsälle, löysin jänikseen, poimin ne porkkanat. Mä olen väsynyt vetä kun Shima tarvitsen kuukiven kalista. Kuka laulais suomeksi tollasta jossain trappibiisissä? Et joo, mä hain vähän porkkanoita ja menin metsään ja vähän jänistä. No musta tuntuu, että se ei niinku toimi toi läppä niinku suomeksi, et carrots, niin. Karate. Niin. Se ei ihan toiminut. Niin. Seuraavaksi me mennään klassikkoon Bohemian Rhapsody. Mä toivon, ettei tule mitään copyright strikeja. Sen takia me ei soikin tässä kaiuttimessa nää kappaleet. Mä en tiedä, miten mitä toimii, mut me ei haluta mitään ongelmia. Me halutaan oikeuteen. Sorry bro. Äiti, mä just tapoin tyypin. Laitoin aseen sen päätä vasten. Painoin liipaisinta, nyt se on kuollut. Äiti. Tällaista ihmiset tekivät ennen. Niin, mun mielestä on aika silleen positiivinen, tulee hyvä mieli. Posin kautta mennään aina. Kyllä. Hyvä fiilis, semmonen kesäbiisi. Kesäbiisi. Jee, tapoin tyypin, nyt sä kuollut. Niinku Feroz, meillä on The Weekendia, eikö se ole tavallaan... No onhan se nyt joku asia. Uusi Michael Jackson. Oh. Näin on... Eikö? No on sit... No joo. Mulla on ikävä sua. Ikävä sua. Ikävä sua. Mut ikävä lähtee pois, mä tiiän sen. Okei, okay. Okay. Noni. Kato mitä sä teit. Mä oon äidin panija tähti poikaa. Siinäpä oli kulttuuria kerrakseen. Joo, ensi kerralla voit vähän kiertää ehkä. Miten? No mut jos se asiat on niin, niin... No totta. Seuraavaksi meillä on vuorossa, että mennään taas vähän trapin pariin. Tämmöstä mun mielestä trapissa on aina ollut tosi niin kuin, hyviä lyriikoita. On, siis ne on tosi menee syvälle. Ne menee syvälle. Jep, aina iltaisin mietin niitä. Niinpä, eiköhän mistä ne bängäämään. Kutsu se, miten se on. Joo. Kutsu se mitä se on, Hendrix. Ja maski päälle, vitut maski pois. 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 Jo. Mä hengästyttän. Ja nyt mennään tosiaan sitten taas jatketaan trapillä. Sä tiedät. Nuoret rikkaat. Tummaihoiset. Sä tiedät, meillä ei ollut paljon vanhaa rahaa. Mhm. Ja mut meillä on tosi paljon uutta rahaa. Okei. Okay. Ja jos nuori metro ei luota, mä ammun sut. Hei! Sadepisaroita, avoautoja, saivus tankeksi kuumassa laatikossa. Harrastaseksi narsi kanssa narras. Kukka huumeita armi pesässä. Me tulimme ei mistä johonkin tummaihonen. Ei ota kenenkään autakin liipasi mesta. Sota jengiä tulee ottaa suut. Itke mulle jokin, mä annan sulle ne sun. Ja mun narttu on paha ja eliitti. Eliitti. Keitä huumeita uusilla. Uusilla. Mun tummeiset raakoja ja arvottomia. Teillä on 30 huntti kierrosta myös. Myös. Vaan narttu on paha ja eliitti. Eliitti. Keitä huumeita uusilla. Uusilla. Mun tummeiset raakoja ja arvottomia. Teillä on 30 huntti kierroksia myös. Pois laittaminen! Tässä nyt rupes huomattiin, että tulee niinku ongelmia ja suora suomentaminen. Pikkasen tuli, mut hyvin sä klaarasit. Tääkin on semmonen, mikä kaikkien pitäis niinku on the low low tietää. On the low low! Seuraavaksi meillä on kappale, minkä varmasti kaikki tietää, etenkin ne tytöt siellä, jotka kuuntelee semmoista artistia, jonka nimi alkaa eilen ja loppuu The Sheeran. 50 cent. Niin just. Niin. Mä oon rakastunut sun muotoon. Työnnäs ja vedämme kuin magneetti. Vaikka sydämeni putoaa liian. Rakastan kehonne. Ja viime yönä olit huoneessani. Ja nyt minulla kanoita haju kuin sinä. Joka päivä löytää jotain uutta. Rakastan sinua muotoon. Ua, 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 ua. Rakastan sinua muotoon. Ua, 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 ua.
rakastan sinua muotoon. Minä rakastan sinua muotoon. Ja. Nyt me ollaankin pääsemässä meidän musiikkikimaran finaaliin, jonka tässä nyt viimeistään on korkea aika. Jos ei kellot nyt rupee lyömään, niin morjesta, minä lyön silloin. Wow! Musta tuntuu, että osa jo arvaa, että mikä biisi nyt on tulossa. Okei. Okay. Tää on niinku the biisi. Sitten alku, se alku, kun tää soi klubilla. Kaikki on vaan. It's time to go. It's time to... Tuu laittamaan se minun suuntaan. Mä oon niin kiitollinen siitä, se on niin iso siunaus joo. Laitaa joka tilanteen siunaukseksi, voi voi, sä oot hitaasti. Haluan hengittää niskasi hitaasti. Haluan kertoa teille, mikä hänen korvansa poistaa, jos et ole kanssani. Hitaasti. Haluan risua hitaasti suutelee seinät, kytti, laburintti ja tehdä kehost kokonaisuutena käsikirjoituu. Ylös, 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 ylös. Hitaasti. Joo. Maski päälle, vitut maski pois. Maski päälle, vitut maski pois. Joo. Kertokaa jotain, jos teille tulee jotain urpoja suomennuksia mieleen, niin pistäkää tänne kommentteihin jotain biisejä suomeksi ja jotain sellaista. Ja pistäkää myös peukkuun, jos video nappas, ja kanavaakin saa pistää tilauksia, jos vaan kiinnostaa. Ja jos te haluatte nyt lisää näitä suomennuksia jostain syystä, niin laittakaa kommentteihin. Right? Joo, kommentoikaa vaan kaikkea tai jotain, en mä tiedä. Ei kaikkea, mutta niinku jotain. Niin. Niin. Jep. Nähdään. Oliks tää tässä? Milloin sä laitat palkan tulee? Mitä?